Eveliina Huttula, hyvä voitto Rockista. Millainen peli oli? No, kyllä oli meiltä hyvä peli, että tuommoinen pohjoisen derby niin aina sytyttää ja heti pelin alusta lähtien niin luistin liikkui ja saatiin heti hyviä maalipaikkojakin luotua. Hyvä. Miten päävalmentaja Samuli Hassi, siellä oli rakas kotiseura entinen vastassa, niin kolmas voitto Rockista tälle kaudelle, niin eikö se maistunut? Kyllä se aina maistuu, kun pääsee vähän piikittämään sen suhteen, että tulokset on nyt mennyt meille 3-0, niin mikä sen parempaa. Ja aina nollapeli helpottaa niin sitä fiilistä, että ollaan oikeasti onnistuttu monellakin sanalla. No, mites Hude, ollaan varmistettu nytten ylempi jatkosarjapaikka, mikä on hieno juttu. Mites tämä on, miten summaisit tämän alkukauden tai kauden nytten, että pari peliä vielä on jäljellä? No kyllä mun mielestä tosi hyvin niin kuin kausi mennyt niin tuloksellisesti ja sitten niin kuin meidän joukkueen peliä ollaan saatu vietyä eteenpäin. Että juurikin kun on tosi nuori joukkue, niin mun mielestä siihen nähden niin UEP-pelaajat on ottanut tosi isoja harppauksia, ottaa vastuuta ja muuta. Että tosi niin kuin positiivisen mielin tästä alkukaudesta. Miten Samuli, miten sä summaisit tätä nyt runkosarjaa? Olen ylpeä siitä, että kuinka tasaisesti me kuitenkin ollaan pystytty tuottamaan semmosia opeteltuja asioita. Tietysti pikku viilauksia pitää vielä tehdä, mutta tässä on vielä pari peliä aikaa tehdä pikkusia korjauksia. Mutta kokonaisuudessaan yksilöllä niin kuin pystyn mittaamaan sen, että kyllä tässä ollaan selkeästi menty eteenpäin, kun meillä näitä nuoria on ja kehitystä näkyy tosi nopeasti, niin se on hienoa. Mites Hude nyt tän? Vielä on muutama peli tuossa, vieraspeli Sporttia ja Kuortanetta vastaan, niin millä mieli sinne ensi viikolla lähetään? No totta kai hyvillä mieli ja annetaan kaikkemme sinne ja hyvä lähteä sitten pienelle joulutauolle sen jälkeen sitten. Joko oot kirjoittanut joulupukille? Tietenkin. Hyvä. No, mites joukkueen arki sitten jatkuu tuosta joulun jälkeen? Viimeiset pelit, kun pelataan ensi viikonloppuna, niin sen jälkeen reenataan vielä muutama päivä. Ja sitten ennen sitä seuraavaa viikonloppua sitten pidetään semmoinen 1,5 viikon tauko. Ja sitten palataan taas sorvin ääreen. Ja ehkä mahdollisesti pelataan jopa harjoituspelejäkin siinä välissä, että saadaan tiettyä pelitasoa. Jes, kiitoksia. Toivotaan, että saadaan kaikki loukkaantuneet pelaajatkin kokoonpanoon vielä. Että toivotaan.